Moikka moi! Tänään vuorossa Dermosilin tämän vuoden joulukalenterin unboxaus. Eli tällä videolla käydään läpi luukku luukulta, mitä sisältää tämän vuoden Dermosilin joulukalenteri. Dermosilia myy vain heidän verkkosivunsa, eli dermosil.fi. Ja tämän kalenterin hinta oli 42,50 €. Ja tuossa laskin, niin jokaiselle luukulle ja arvoksi noin 1,77 €. Mutta tässä on siis kalenterin ulkoasu. Ja tältä se näyttää. Tässä on itse asiassa tosi mukava yksityiskohta se, että tää on pakattu tämmöiseen puiseen tarjottimeen, jota voi sitten käyttää ihan tarjottimena. Tai asetella siihen jotain somistuksia. Ja aloitetaan luukusta 1, joka on tässä. Sieltä paljastuu Classic Facial Peeling kasvojen kuorintavoide. 3,5 mm. Tämä on tämmönen pikkunen pakkaus. Käännetään sanoin, niin muistaa sitten. Kakkosluukku. Se on täällä sivussa. Tämä on vähän painavampi. Täällä on Nature sarjan shampoo ja tää on EcoCert kosmetiikkaa. Tää on 30 ml ja myös se vegaaninen. Sitten kolmonen löytyy myös täältä ylhäältä. Tää on puolestaan vähän kevyempi. Täältä löytyy hyvin pieni eye pencil, 0,6 g. Tämä on tämmönen, olisikohan vähän tämmönen luomunpunainen ehkä. Tässä on myös vähän kimallusta itse tässä hylsyssä. Sitten täällä on numero 4. Tämä on vähän isompi laatikko. Täältä löytyy minikäsipyyhe 100% puuvillaa. Sitten 5. Täällä on joku tuubi. Classic-sarjan Carpamide Foot Cream, eli Carpamide jalkavoide, 30 ml. Tää on hajustamaton. Sitten 6. on jossain. Missä on 6? Tuolla. Onkohan tässä jotain itsenäisyyspäivään viittaavaa? Ei ole. Täällä on toinen tämmönen kasvotuote. Skin Solutions Intense Hydrating Mask, kosteuttava naamio. Tää on 5 ml. Sitten 7 on ihan tuolla ylhäällä. On joku kynä ilmeisesti. Niin on. Täällä on huultenrajauskynä. Tämä on tämmönen vähän neutraalin värinen. Tämmönen vähän rusehtava.
Sitten kahdeksan on taas neliskulmainen. Täällä ei oikeastaan ole kuin tämmöisiä neliskulmaisia pitkuloita ja sitten on vähän tuommoisia leveämpiä pitkuloita. Täällä on sydän, saippua, 47 grammaa, tuoksuu ihan nollein marjaiselle. Tai sitten tää on jotain vähän myös samantyylinen, mitä on siinä E-vitamiinisarjassa. Semmonen tuoksu. Sitten tää on 9. Tuubi. Skin Comfort Harmonizing Facial Cleanser. Tasapainottava puhdistusvoide. 30 millinen. Nämä minituubit on ihan näppäriä, jos reissailee. Sitten 10. Tämä on vähän isompi boksi. Täällä on jotain. Täällä on tämmöinen pussukka. Anna lahja iholle. Itse tämä on sama teksti kuin siinä kangaskassissa. Sitten 11 on täällä ihan ylärivissä. Täällä on kanssa joku Hair Care Argan Oil Repairing Mask. Argan öljy hiusnaamio, 9,5 milliä. Tätä on itse asiassa käyttänyt täysikokoisena joskus, niin sen tiedän, että tästä minikoosta ei ainakaan omille hiuksilleni ole mihinkään, sillä se imeytyy silleen ihan salaman nopeasti ja sitten ei jää enää oikeastaan mitään hiuksiin. Luukku numero 12. Tämä on tosi kevyt. Täällä on ponnari. Täällä on sisällä semmoinen, olisikohan niitä, mitä Dermosillakin on myynnissä, niitä kumilenksuja. Niin vähän semmoinen ohut on täällä sisällä. Sitten ylitettiin puoliväli. Seuraavaksi 13. Täällä on tuubi. Spa et sauna. Sauna glow soap. Saunasaippua. Vegaaninen tämäkin. 30 millinen. Ja miedosti hajustettu. Edelleen minikoot on tosi kivoja. Ja Dermosille itse asiassa on joskus minikokoja myös ihan myynnissäkin. Sitten numero 14. Täällä on ilmeisesti pyyhe. Tällä kertaa on Holy Jolly Snowman minikäsipyyhe. Ja tääkin myös 100%:sta puuvillaa. Ja nuo siis avautuu, kun laittaa kuumaan veteen, niin se sitten tulee kokonaiseksi. Numero 15. Tämä on vähän painavampi. Täällä on jälleen saippua. 47 grammaa. Tämä on tosi kivan näköinen. Tässä on tosi hyvä tuoksu. Tässä on kyllä ainakin joku karvalo tai joku muu vastaava. Tosi jännä. Tää itse asiassa katsoa Dermosilin sivulta, että onko sinne listattu tarkemmin näitä tuoksuja. Sitten 16. Se on taas täällä. Tämmös tuosta, niin saan vierestä. Täältä löytyy vitamin E-sarjan Facial Mask Hyal X4 kasvonaamio. Tää on 5 milliä. Tästä on itse käyttänyt joskus kuvaston mukana tulleen
näytteen. Sitten 17. Tämä on hitusen painavampi. Ehkä joku tuubi. Kyllä. Tällä kertaa Nature-sarjan Body Wash vartalopesu, joka on EcoCert-kosmetiikkaa. Tämä on vegaaninen ja 30 milliä. Ja näitä löytyy sitten myös tämä tuotennumero, jolla voi sieltä verkkokaupasta tietääkseni etsiä. Sitten 18, ja se on täällä ihan ylhäällä. Täällä on taas kynä, tällä kertaa kulmaväri. Tämä on ehkä itselleni hieman liian ruskea. Ja näissähän ei siis ole kalentereissa mitään variaatioita, että kaikille on ne samat tuotteet. Sitten 19. Jos tää nyt lähtee. Noin. Tää on kynsiviila, kyllä. Tämmönen nelisivuinen. No on vähän ehkä turhia, mutta ehkä joku käyttää. Se oli 19. Sitten 20. Täällä on jälleen kerran tämmönen Sensitive Facial Cream kasvovoide 3,5 milliä. Sitten 21. Viimeiset luukut. Täältä löytyy pieni sivellin. Ei ole ihan semmoinen pehmeä, mutta ihan jees. Tosi pikkunen. Se oli 21. Sitten viimeinen luukku. Ylhäältä numero 22. Täällä on tuubi jälleen kerran. Vitamin E-sarjan ihonhoitovoide. Hyvä parfyyminen ja 30 millinen. Vitamin E-sarjassa on tosiaankin semmoinen vähän jännä ominaistuoksu. Sitten täältä löytyy 23. Tää on semmoinen semipainava. Tää on varmaan se kyllä. Eli tänne saa lisätä omaa hajuvettä. Ja hajuvedestä irrotetaan se suihkeosan se tämä osio. Ja sitten tää laitetaan siihen, mikä siitä paljastuu, semmoinen yleensä se on valkoinen hänen pitkulellen. Ja sitten täällä laitetaan siihen ja tietääkseni kun tätä sitten painaa, niin se nousee täältä tänne ylös. Eli tämmöinen matkalle sopiva oma hajuvesi kotelo. Ja viimeisen itse asiassa tietenkin, mikä se on. Se on tullut aikaisempanakin vuonna. Eli viimeinen luukku, 24. Itse asiassa enpä tiennytkään. Täällä on Holy Jolly Salvia käsivoide. Tämä on miedosti hajustettu ja 40 millinen. Jotenkin luulen, että täällä olisi ollut se yksi seerumi. Mutta eipäs ollutkaan. Olevinaan oli lukevinaan, että se listauksessa oli, mutta se saattoi johtua siitä, että se yhdessä kasvovoiteessa oli se sama nimi. Joten tässä olikin tämmönen viimeisessä luukussa siis Holy Jolly Salvia käsivoide. Semmoinen
oli Dermosilin joulukalenteri. Tässähän ei periaatteessa ole yhtään täysikokoista tuotetta, ellei lasketa mukaan niitä kahta minipyyhettä. Mutta nekin on tosiaan sitten minikokoisia. Ja sitten se yksi kangaspussukka. Mutta suurin tai monihan näistä on ihan perus tämmöistä. Mitä nyt joulukalenterista yleensä tuleekin. Mutta ei siis yhtään oikein täysikokoista. Tuo käsivoide on tavallaan 40 millinen. Niitä on Dermosillillä tosi paljon tuon kokoisia käsivoiteita. Mutta löytyy sitten joitain ehkä hieman suuremmassakin koossa. Mutta tosiaankin, jos haluaa tutustua Dermosilin valikoimaan ja siihen tuoksumaailmaan, mitä heillä on, niin tämä on tosi hyvä. Itse tykkään tosi paljon tästä tarjottimesta, mikä jää sitten jäljelle. Ja toki näitä luukun pahveja voi kierrättää tai käyttää sitten uudelleen muissa paketeissa. Ja tätä näyttää kalenteri, kun ne on käännetty toisinpäin. Ja se on hyvin tämmönen monivärinen kuosi. Mutta kertokaa, mitä mieltä olitte ja oletteko aiemmin Dermosilin kalentereita ostaneet, että onko Dermosil muuten tuttu. Sen tiedän, kun luin kommentteja, että moni oli, tai muutama ainakin oli silloin pettynyt siihen, että tänä vuonna ei kalenterista ollut yhtään kynsilakkaa, kun viimeksi minulla oli toissa vuonna Dermosin kalenteri, niin niitä taisi olla peräti 504. Joten se on melkein niin kuin puolet luukuista. Tänä vuonna tosiaankaan ei yhtään. Ainoa kynsituote oli tuo kynsiviilo. Mutta tämmöinen video tällä kertaa. Moi moi!